Aamun vieraamme Jussi Halla-aho, jopa jossain sanalla sanoa, lauloi kappaletta mukana. Meille tuli vihja mut etukäteen, että sulla on hevi menneisyys. Pitääkö paikkansa? No kyllä kai näin voi sanoa. Ei mitenkään kovin kunniakas ja sillä tavalla maailmoja heilauttava, mutta soittelin nuoruudessani speed metal bändissä ja sellaista vapaamuotoista. Speed metal bändissä? Mitä on instrumentti? Kitaraa? Kitaraa ja sitten niin sanotusti lauloin. Onko näitä, onko nyt näitä kuunneltavissa jossain? Nyt on saatava. Nauhat esiin. Joo, tästä asiasta oli puhetta entisen bändimme entisten jäsenten kanssa vuosi takaperin, ja rumpalimme oli niin ystävällinen, että kävi remasteroimassa nämä nauhat, ja ne löytyvät nyt CD:ltä, ja meillä on ollut ajatuksena se, että julkaisisimme ne. Siinä tietysti helposti syntyy sellainen, että nyt rahastetaan, mutta kyllä varmaan kun saamme aikaiseksi, niin ne tulevat saataville. Siis voidaanko me laittaa nyt otsikoksi, että Halla-aho julkaisee levyn? No niin. Kyllä se varmaan enemmän tai myöhemmin tapahtuu, mutta älkää nyt panko siihen mitään päivämäärää, mihin mennessä tämä tapahtuu. All right. Saanko kysyä, mikä tämä orkesterin nimi on? Sen nimi oli Blasphemia. Blasphemia? Joo. Okei. Okay. Liittyykö se jotenkin punasteluun? Ei se liity punasteluun. Sen piti olla Blasphemia, mutta rumpalimme, joka suunnitteli graafisen asun, unohti sen P:n siitä välistä pois. Siihen aikaan ei ollut tietokoneita, vaan tämä piti tehdä manuaalisesti, ja siinä olisi ollut niin kauhea työ tehdä se uudestaan, että päätimme, että tämä nyt menee sitten näin. Aivan huikeeta. Täällä ollaan Bottalla, ja vieressäni on Jussi Halla-aho, joka on saanut aikamoisen äänivyöryn. Miltä nyt tuntuu? No henkilökohtaisesti on tietenkin mukavampaa pärjätä vaaleissa hyvin kuin huonosti. Puolueen saama ääniosuus ei ehkä ole ihan sitä, mitä lähdettiin tavoittelemaan, mutta meillä on tiedostettu hyvin se, että meillä on monia muita puolueita suurempia haasteita saada omaa potentiaalista kannattajakuntaamme äänestämään, ja kampanjoinnin kärki on ollut nimenomaan siinä. Ei niinkään haalia vakuuttaa uusia äänestäjiä meidän linjamme oikeellisuudesta, vaan se, että herätämme omia ihmisiämme käymään äänestämässä. Hyvä. Ja on matkalaukut pakattu? No matkalaukkuja ei ole vielä pakattu. Eiköhän ne niiden kanssa kerkiä. Selvä. Kiitoksia. Aikamoinen jytky-yllätys varmasti puolueen puheenjohtajallekin. Te ette ole vielä keskustelleet hänen kanssaan tästä asiasta, vai kuinka? En ole Timon kanssa tästä keskustellut, kuten puoluesihteeri Slunga Poutsalo äsken totesi, niin meillä piirit lähtökohtaisesti asettavat ehdokkaat, ja piirin puheenjohtajalle olen ilmoittanut tästä ratkaisusta etukäteen. Puolueen kannatus on ollut viime aikoina selvässä laskussa. Oletteko te ajatelleet, että nyt tämä teidän ilmoituksenne saattaa vaikuttaa kannatuskäyriin jopa alentavasti edelleen? No ei pidä omaa rooliaan tietenkään liioitella. Sillä saattaa tietysti vaalipiirin osalta olla jonkinlaista negatiivista vaikutusta, mutta toivon äänestäjien muistavan sen, että tässä äänestetään ennen kaikkea linjasta ja asiasta. Ja meillä on ehdokaslistalla runsaasti hyviä ja minua erittäin lähellä olevia ehdokkaita. Te toivotte, että perussuomalaiset lähtisi seuraavaan hallitukseen. Mitkä salkut kiinnostaisivat erityisesti puoluetta? Tämä varmaan riippuu siitä, keneltä kysytään. Me olemme moniääninen puolue, meillä on kantoja erilaisiin kysymyksiin. Ja nyt kysyn teiltä. No jos minulta kysytään, niin tietenkin olisi hyvä, että perussuomalaiset pääsisivät vastaamaan tai vaikuttamaan maahanmuuttoa koskeviin kysymyksiin, jolloin tietenkin sisäministerin salkku olisi varmaankin puolueelle suhteellisen tärkeä. Jos teille tuota salkkua tarjottaisiin, ottaisitteko te sen vastaan? No, minun on oikeastaan turha tässä vaiheessa miettiä sitä asiaa katsotaan. Voitteko olla meppinä sitten kandidaattina ministerilistalla? No jos sitä nyt ihan erityisesti minun viittaamatta ajatellaan, niin kyllähän europarlamentista on tullut useita ministereitä Suomeen, mukaan lukien nykyinen pääministeri Alexander Stubb. Mitkäs tunnelmat näin alkavalla viikolla? Ihan sateiset. Sateiset, mutta mitäs poliittisesti?
Joo, ehkä vähän samanlaiset. Tuleeko tänään levollinen päivä vai tuleeko tänään tiukkaa vääntöä? Vähän vaikea sanoa, kello 18 aamulla. Joku tunne varmaan vahassa löytyy. Sillä ei ole merkitystä, mitä tuntuu. No millä asenteella lähdetään? Lähdetään tuonne kesärantaan. Paljon puhuttu aihe. Järjestö, jolla on selkeä tavoite ja päämäärä ja jäsenillä on yhteinen intressi. Virkistävä poikkeus eurooppalaisessa poliittisessa kentässä. Tulkinnanvarainen pykälä. Läppä. Kiitoksia, hyvää kesäjatkoa. No tässä on syöty pieniä naposteltavia ja seurusteltu ihmisten kanssa, eipä sen kummempaa. Täällä ei sen kummempaa ohjelmaa yleensä ole. En malta olla kysymättä. Huomasin Jussi Halla-aho, että kommentoit Facebookissakin, mutta tässähän on koko viikko kohistu Töölön alpakoista. Niin milläs mielellä olet seurannut tätä 6.12. mielenosoitusta ja sitten näitä lasten pupuja ja alpakoita ja koko tätä episodia? No oman parhaan käsitykseni mukaan tämä alpakkaväki yritti nyt ihan tällaisella viime hetken tempulla sabotoida laillista kulkuetta, josta oli ilmoitettu vuosi etukäteen. Tämä on minun käsitykseni tapahtumista. Mutta ilmeisesti on mennyt aika rauhallisesti erinäiset tapahtumat. No tyypillisesti hän äärivasemmisto on hillunut ja mellakoinut ja taistellut poliisia ja toista poliittista katsantokantaa edustavia vastaan itsenäisyyspäivänä, mutta toivon, että tänä vuonna näin ei ole käynyt. Mutta hyvää itsenäisyyspäivää teille ja mukavaa iltaa. Kiitos samoin. Kolmossia pukkaa Huhtasaarelle. Onko tulos tyydyttävä? No tulos näyttää vastaavan melko hyvin sitä, mitä ennusteet ovat antaneet ymmärtää matkan varrella. Sijoitukseen voimme olla todella tyytyväisiä. Jos katsotaan, että perinteisten järjestelmäpuolueiden, keskustan ja sosiaalidemokraattien ehdokkaat ovat kaukana Laura Huhtasaaren takana. Laura Huhtasaaren kannatus on suurempi kuin vasemmiston kannatus yhteensä, vasemmiston kahden ehdokkaan kannatus yhteensä. Jos järjestys säilyy tällaisena, niin kun otetaan huomioon se, että miten kaukaa altavastajan asemasta Laura Huhtasaari on näihin muihin ehdokkaisiin verrattuna lähtenyt, niin voimme olla erittäin tyytyväisiä. Olisiko, jos nyt jossitellaan, niin Huhtasaarella kakkospaikka kiikarissa, jos Paavo Väyrynen ei olisi mukaan kisaan tullut? No kyllähän tosiasia on se, että Paavo Väyrynen lähti ehdokkaaksi perussuomalaisilta lainatuilla teemoilla, jotka eivät täysin vastaa Väyrysen omaa toimintaa europarlamentaarikkona tai ministerinä, mutta tämä nyt jää tietysti täysin jossiteltavaksi. Huomionarvoista on se, että Laura Huhtasaari on myös reilusti Paavo Väyrystä edellä tuloslaskennassa. No tässä presidentinvaaleissa kesäkuussa vielä puoluekokouksessa lauantaina ja sunnuntai-aamuna vielä olitte vähän sitä mieltä, että jos perussuomalaiset menis presidentti Niinistön taakse, mutta sitten kuitenkin puoluekokouksessa tuli hajonnus ja Niinistö kertoi omia kommenttejaan silloin sunnuntaina, niin mitä tämä on vaikuttanut? Teidän kannattajista kuitenkin varmaan iso osa on äänestänyt presidentti Niinistöä. Varmasti myös meidän kannattajistamme osa on äänestänyt istuvaa presidenttiä. Hänellä on erittäin korkea kannatus, mutta oli ihan selvää, että me emme voineet Niinistön sisäpoliittisten kommenttien jälkeen asettua puolueena kannattamaan häntä. Ja toisaalta Laura Huhtasaarella oli selkeästi presidentti Niinistöstä eroava linja ja ohjelma näissä vaaleissa.
Mutta niin kuin olemme useiden ihmisten kanssa tänä iltana puhuneet, niin näillä, tällä vaalikampanjalla on ollut aivan valtava, eheyttävä ja yhteen hitsaava vaikutus nimenomaan puolueorganisaatiossa. Ja luulen, että tämä tuntemus jaetaan varsin laajasti tässä puolueessa, että jo tämän takia tämä oli meille puolueen ja organisaationa erittäin suuri menestys. Mä en nyt lähde väittelemään yhtään mistään, vaan kysyn suoraan, mikä Suomessa on nyt tilanne? Mistä pitää olla huolissaan? Nimenomaan maahanmuutosta nimenomaan, joo. No oma näkemykseni puoluepolitiikasta tai monipuoluejärjestelmästä on se, että jokaisen puolueen täytyy tuoda jotain lisäarvoa poliittiseen keskusteluun. Ja se on omiaan vähentämään ihmisten kiinnostusta äänestämiseen ja osallistumiseen, jos heillä on sellainen tunne, että kaikki puolueet ovat samanlaisia. Ja mun mielestä meillä on huolestuttava konsensuskulttuuri Suomessa, että pidetään suorastaan hyveenä sitä, että kaikki jakavat niin sanotusti yhteisen arvopohjan, eli suomeksi sanottuna ovat samaa mieltä kaikista asioista. Perussuomalaiset on kansallismielinen puolue. Meidän mielestämme Suomessa julkisen vallan ensisijainen tehtävä on puolustaa suomalaisten hyvinvointia ja turvallisuutta. Ja me vastustamme Suomelle ja suomalaisille haitallista maahanmuuttoa juuri tästä periaatteesta lähtien. Jussi Halla-aho, tänään on ollut Ilta-Sanomissa iso uutinen, että Helsingin ja Oulun käräjäoikeuksissa seksuaalirikoksesta tuomion saaneista oli viime vuonna yli puolet ulkomaalaistaustaisia. Kiitoksia kaikille kuulijoille, jotka ovat myös muistaneet linkittää tämän jutun. Kyllä olemme tämän itsekin nähneet ja se on ollut meillä uutisissa. Voidaanko tämän tyyppisestä uutisesta vetää johtopäätöksiä Suomen maahanmuuttopolitiikkaa mielestäsi? No minun mielestäni on vähän ankeaa, että lehdet keksivät pyörän uudelleen aina muutaman vuoden välein. Kyllähän tämä tilanne on ollut tiedossa Suomessa jo useamman vuosikymmenen ajan. Tietyt kansallisuudet, tiettyihin kansallisuuksiin kuuluvat maahanmuuttajat ovat huikeasti yliedustettuna, varsinkin väkivalta- ja seksuaalirikostilastoissa. Ei tämä ole mikään uusi asia, ja tämä sama ilmiö on nähty kaikissa niissä Länsi-Euroopan maissa, joihin on suuntautunut laajamittaista maahanmuuttoa lähinnä takapajuisista islamilaisista maista. Et kyllä tämä tosiasia kannattaa ymmärtää ja hyväksyä, että näitä lieveilmiöitä ei voi ehkäistä ilman, että kajotaan siihen varsinaiseen juurisyyhyn, joka on laajamittainen maahanmuutto, varsinkin takapajuisista islamilaisista maista. No niin, ja tervetuloa jälleen tänne pikkuparlamenttiin. Täällä tosiaan noita käppyröitä, kun katellaan Markon kanssa, niin ne muuttuvat, tilanteet muuttuvat kuin viidakko sodassa, ja nyt ääniä on laskettu 60,6. Perussuomalaiset on noussut 16,8 ja demaritkin on tullut jo vähän alas kokoomusta. Te olette kakkosina, oletteko te vielä kultamitalin kiinni kultamitalissa kuitenkin. Ja jälleen pitää aina toistaa tämä. Uusimaa venyy. Joo. No katsoin juuri äsken, että Helsingissä oli laskettu toistaiseksi erittäin pieni osa äänistä. Ja Helsinki on tyypillisesti kokoomukselle ja vihreille hyvin vahva alue. Meille taas kääntäen aika heikko alue. Että voi olla, että tässä tämä kääntyy vielä tämä asetelma. Mutta kyllä tässä hyvään suuntaan on menty koko ajan. Tässä on tosiaan Ylen ennuste tulee tuossa noin 5 minuutin päässä, ja se nyt on, tiedän, että ainakin kollega Timo Haapala suhtautuu siihen hyvin kyynisesti, mutta joka tapauksessa se on vähän kättä pidempää. Mutta tämä on ilmeisesti tosi vaikea ennustaa, koska tässä, niin, mä en tiedä, onko kaikkia ennakkoääniä vielä laskettu. Mm. Ainakin se Uudellamaalla ne oli kesken vielä joku aika sitten. Eli tämä yhtälö on nyt poikkeuksellisen hankala. Joo, siinä toimittaja melkein asian kiteyttikin, eikä siihen ole kovin paljon lisättävää. Eli tämä voi mennä tosi myöhään, mutta ilmeisesti jaksa todotella. Kyllä ei tässä nyt varmaan nukkumaan mennä ihan heti. Aamulla sitten on aamu-tv kyllä aika aikaisin. Joo, mä räpsätin tätä komputeria tuossa välillä ja äänistä on 67%. Tässä tuli jo, että perussuomalaisten kannatus 17. Teillä on prosenttiyksikön kaula nyt kokoomukseen. Joo, mutta voi tosiaan olla, että Helsingin äänten laskenta muuttaa tätä tilannetta. Mutta no, joo, Halla-aho lähtee sinne Ylen studioon. Mutta